Valtteri Hämäläinen, 2-vuotinen sopimus Mansa PP:hen. Ekanakin tervetuloa Manseen. Kiitoksia, kiitoksia. Kiva olla täällä. Ja millaiset fiilikset on nyt saapua Manse-paitaan? No oikein kiinnostunut on, että oikein mukavaa saapua Manse-paitaan ja palan halusta aloittaa jo harjoitteluja. Sä oot asunut Tampereella jo useamman vuoden ja oot seurannut vierasjoukkueen edustajana Mansen tekemistä osittain jo aika läheltä, niin miltä se on vaikuttanut susta? No Mansen toiminta on mun mielestä vaikuttanut viime vuosina oikeinkin hyvältä, että tosiaan niin kuin mainitsit, niin on tuossa samoja reenipaikkoja kulutettu ja päässyt näkemään, miten Mansen harjoittelee ja nyt odotan kyllä innolla sitä, että pääsen mukaan tähän harjoitusriikiin. Suora 2-vuotinen sopimus, niin mitkä asiat siinä oli taustalla, että haluaisit sitoutua heti 8 vuodeksi tänne? No yksi suurimpia pelillisiä tavoitteita on kehittyä pelaajana, nostaa se oma peli toiselle levelille ja mun mielestä sitten taas lyhyen sopimuksen tekeminen niin ei tue sitä tavoitetta ja kyllä tässä tapauksessa se 2 vuotta on, niin kuin, on erinomainen valinta. No, mitä odotuksia sulla on Manseen liittyen? Mitä odotat kaikkea eniten näiltä 2 vuodelta? No nyt on ensimmäinen vuosi mun aikuispelaajan uralla, että pääsen olemaan samalla paikkakunnalla kuin missä joukkoja on ja pääsen harjoittelemaan viikkotasolla joukkueen mukana koko vuoden ja vältyn myös muuttorumpalta sitten kesäajaksi. Se on niin kuin ensimmäinen asia. Toinen on sitten tämä kesän pelaaminen ja pelillinen kehittyminen ja sarjojen voittaminen ja pelien voittaminen. Että kyllä innolla odotan. No millainen, tai miten kuvailisit itseäsi pelaajana? Millainen pelaaja Manseen saapuu? No mä oon pelaajana semmoinen, että mä oon aina kaikkeni. Mä oon aina täysillä mukana. Mä en oikeastaan osaakaan pelata pesäpalloa silleen, että mä vähän löysäilisin, että erittäin nälkäinen ja motivoitunut pelaaja on. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin haluan nostaa sen oman pelaamisen toiselle levelille ja sitä varten mä oon täällä. Jes, kiitos Valtteri ja tervetuloa vielä Manseen. Kiitoksia.